Terve! Tämä on JKS 3500 hydraulinen kaapelikelavaunu. Käydään tässä videolla läpi tämän vaunun hydraulisen perustoiminnot lyhyesti. Eli mitä tällä vaunulla voi tehdä ja miten nämä toiminnot, mitä tässä on, eli pyörityslaitteen siirto ja hydraulinen kelannosto ja sitten tietysti tämä koneikko, miten ne toimii. Tämän vaunun voimanlähteenä toimii tämä hydraulikoneikko. Tämä on täällä kopan alla. Voimanlähteenä tässä hydraulikoneikossa on yleensä polttomoottori. Tässä mallissa on Hondan sähkökäynnisteinen polttomoottori, mutta tätä saa myös Briggs&Brattonin moottorilla tai sitten eri dieselvaihtoehdoilla. Mutta yleisin on tämä polttomoottori. Ja täältä löytyy myös tämä vaunun hydraulitoiminnot ja niiden ohjaus, eli nämä venttiilit tässä. Näillä ohjataan kelan nostoa, pyörityslaitteen siirtoa sekä tässä vaunussa olevia hydraulisia takatukijalkoja. Pyörityksen ohjaus tapahtuu tuolta vaunun takaosasta, jossa on oma venttiilinsä sille. Ja miksi se on tuolla vaunun takaosassa, niin on sen takia, että sieltä käyttäjällä on paras näköyhteys tähän kelaan. Eli jos kelataan tavaraa maastosta pois, vanhaa materiaalia, tai sitten jos puretaan, niin takaa käyttäjä näkee parhaiten, mitä siellä tapahtuu. Tämä vaunu on varustettu myös hydraulijäähyttimellä. Ja tämän käyttöön liittyen niin tämä suojapussi pitää aina muistaa ottaa pois tästä silloin, kun vaunua lähdetään käyttämään. Tämä sen takia, että jos se pussi jää tuohon päälle, niin tämä jäähytin ei toimi oikein, koska täällä on flekti, jonka pitää päästä pyörimään ja puhaltaa ilmaa tuon jäähyttimen läpi. Katsotaan vielä miten tähän vaunuun saadaan kelaa kyytiin, tai ensin kyydistä pois ja sitten samoin miten se saadaan takaisin tähän kyytiin. Siihen liittyen pari yksityiskohtaa tai juttua, jotka on hyvä tietää. Normaalisti tietysti kone laitetaan ensin käyntiin, mutta ennen kuin lähdetään tuota kelaa laskemaan pois tuosta, niin avataan näiden kelakourujen alimmat tapit, tai otetaan ne pois. Kourun alempi tappi pois. Ja kela-akselin lukitustappi myös. Tälle lukitustapille on tuossa oma holderi, mihin se voi laittaa. Se ei roiku eikä jää mihinkään väliin. Tämä nyt sen takia, että nämä kourut saa tällä tavalla pikkusen pelitilaa tähän, eli ne pääsee heijaamaan ja tuo kela ei ota tuohon taka-akseliin kiinni. Muuten tähän liittyen niin täytyy sanoa, että täällä on kelan koko taulukko, mistä näkyy minkä kokoinen kela laitetaan mihinkin pystypuomin numeroon, eli tämä kourun korkeus. Eli nyt meillä tässä on kela, jonka halkaisija on 1400 milliä, niin katsotaan tuosta, se menee tuohon väliin, eli 3. Eli tarkoittaa sitä, että kouru laitetaan silloin tuohon 3. numeron kohdalle. Eli kun kourun tapit on irti, sitten muistetaan kääntää tämä rekisterikilven teline, jos on kääntyvä teline, niin käännetään se pois tieltä, että se ei riko mitään. Katsotaan miten onnistutaan. Noin, kela on pois. Okei, katsotaan samalla sitten tuo sama juttu toisinpäin, eli kelan kyytiin ottaminen. Tässä tietysti samat asiat pitää muistaa sillä tavalla, että jos vaunu on lähtökohtaisesti tyhjä, niin ennen kuin ruvetaan se kela ottaa kyytiin, niin tukijalat alas, oli ne sitten mekaaniset tai hydrauliset. Ja sitten muistaa tuo rekisterikilven teline kääntää sivuun, jos se on kääntyvä malli. Oli se kela mikä tahansa, tämä on halkastava teräskela, mutta jos on puukela tai teräsköysikela, niin periaate on sama, eli ensin laitetaan kela-akseli kelasta läpi ja sen jälkeen lukitukset paikalle ja sitten kelaa voidaan pyöritellä tuonne kouruihin. Ja kelapukkihan naksahtaa automaattisesti lukkoon, eli se on nyt lukittu. Nyt kun se on tuossa paikallaan, niin nyt voidaan panna nämä kela-akselin lukitustapit paikalleen, jolla lukitaan tuo akseli noihin kouruihin. Ja sitten nämä kourun lukitustapit, joilla taas lukitaan kourut näihin pystypuomeihin. Ja seuraavana, jos me haluttaisiin lähteä nyt pyörittämään tuota kelaa, eli tässä tapauksessa se on halkastava teräskela, niin voitaisiin ajatella, että
kelataan esimerkiksi maastosta jotain vanhaa materiaalia pois. Näissä on pikalukitus, joten tämä siirto käy suht näppärästi. Työkaluja ei tarvita. Nostetaan pikalukko ylös, siirretään kohdalleen, vapautetaan ja se naksahtaa siihen. Sitten moottori käyntiin. Painetaan pyörityslaitteen umpikumirenkaat kelalaippoja vasten. Ei kuitenkaan liian kovaa, vaan sillä että se ote on napakka. Tuommoinen 10 milliä, noin sentti painaama tuohon kumiin, niin se on ihan hyvä. Ja sen jälkeen voidaan sitten pyörittää. Pyörityksessä pitää muistaa rauhalliset liikkeet. Hitaasti liikkeelle, ei paineta kerralla pohjaa. Okei, siinä oli tämä vaunu pintapuolisesti esiteltynä. Jos vaunu kiinnostaa tai heräsi kysymyksiä, niin ei muuta kuin yhteyttä meihin päin. Siinä ruudussa näkyy sähköposti ja puhelinnumero. Ei muuta kuin kuulemisiin. Adieu.